Joo, aika moni sanoo, että mun puheesta on vähän vaikea saada selvää, niin mä yritän nyt puhua vähän hitaammin. Mutta oliko niin, että oliko jollakin nyt jo jotain kysymyksiä, mihin ei viimeksi unohdin kysyä, että onko teillä jotain kysymyksiä, kommentteja, niin mä voin tähän alkuunkin ottaa, jos on sellaisia. Mutta jos ei ole nyt heti, niin sitten mä otan tästä lopussa. Joo. Ja nyt sitten liittyen nyt tähän, kun me teemanahan on se, miten Kristuksen ristin kuolema, ylösnousemus ja taivaaseen astuminen on pohja sekä meidän yksilön elämän eheydelle että meidän yhteiskunnalliselle vapaudelle ja ihmisoikeuksien kunnioitukselle, niin on aika mielenkiintoinen asia itse asiassa, että kreikkalaiset ajattelijat ja Platon esimerkiksi niin tajus tämän asian jo jollakin tavalla tajusi siis sen perusasetelman, että ihmisyhteiskunta tarvitsee tämmöisen ehdottoman oikeudenmukaisuuden perustan. Ja tässä teoksessa on valtio, niin hänellä on merkillinen ennakkoaavistus siitä, mitä tapahtuu todella oikeudenmukaiselle ihmiselle. Ja Platonin mukaan ihmisen oikeudenmukaisuus on täydellinen ja todistettu vasta silloin, kun hän pysyy horjumattoman oikeudenmukaisena silloinkin, kun häntä kohdellaan epäoikeudenmukaisesti. Vasta silloin osoittautuu, ettei hän seuraa yleistä mielipidettä, vaan tavoittelee oikeudenmukaisuutta sen itsensä vuoksi, vaikka hän on väärin ymmärretty ja vainottu. Siis tietyllä tavalla tässä, niin kuin tämä on Ratzingerin tulkinta, tässä Platon jo ennakoi siis sen sellaisen täydellisen oikeudenmukaisuuden ihmisen, joka sitten ruumiillistui Jeesuksessa. Platon kirjoittaa, he sanovat, että tällainen oikeamielinen joutuu ruoskittavaksi kidutuspyörään ja kahleisiin. Häneltä kärvenetään silmät päästä ja kaikkien kauheuksien päätteeksi hänet naulitaan paaluun. Eli tietysti Platonilla oli jo se kokemus, kun Sokrates tuomittiin kuolemaan sen tähden, että hän ikään kuin kritisoi valtaa pitäviä. Eli oli se ymmärrys jo. Ja nyt me tietysti nähdään niin kuin jälkeenpäin, kun me katsotaan Kristuksen elämää, niin siinä hän kiteytyy, hänen elämässään kiteytyy koko siis ihmiselämän arvotus, siis tämän syntiin langenneen ihmiselämän arvotus, koska Kristuksen ristinkuolemassa kiteytyy yhteiskunnan täydellinen korruptio. Hänestä tuli oikeusmurhan uhri. Ja hän pysyy täysin oikeudenmukaisena, täysin peräänantamattomana, rohkeana, itsensä uhraavana, rakastavana loppuun asti. Hän rukoili anteeksi antamusta niille, jotka tappoi hänet. Eli tällainen kuva ihmisestä, joka äärimmäisen epäoikeudenmukaisuuden keskellä rakastaa ja rukoilee anteeksi antamusta, niin se, kun me vaan kiinnitetään huomio hänen persoonaansa, niin se on voimaannuttava siinä määrin, että se kantaa meitä niin kuin elämän niin kuin epäoikeudenmukaisuuksien keskellä, koska nyt hänen kohdallaan se epäoikeudenmukaisuus oli täydellistä sikäli, että hän ei ollut koskaan tehnyt mitään väärää. Hän oli, niin kuin hän sanoi, että kuka teistä voi osoittaa minut syylliseksi syntiin. Kukaan ei voinut osoittaa häntä syylliseksi mihinkään. Ja Ratzinger toteaa, että tässä 400 vuotta ennen Kristusta kirjoitetussa tekstissä aavistetaan vakavan filosofisen ajattelun pohjalta, että täysin oikeudenmukaisen ihmisen on oltava maailmassa ristiinnaulittu vanhurskas. Aavistetaan jotakin siitä ihmisen ilmoituksesta, joka tapahtuu ristillä. Ja mun päätelmä on sitten se, että meidän ainoa toivo seistä niin kuin tässä meidän maailmanajassa globaalia valtaa tavoittelevaa teknokraattista totalitarismia vastaan on syventyä Kristuksen uhrikuolemaan, ylösnousemukseen ja taivaaseen astumiseen. Et nythän pohjimmiltaan on kyse hengellisestä taistelusta, siis
ihmisetkin on, niin kuin tässä Paavali puhuu, kaikenlaisten myöskin hengellisten tuulten heiteltäviä. Siis me nähdään, että on olemassa niin kuin tietynlainen ajan henki, joka vaikuttaa. Eli siis siinä määrin, niin kuin Luther sanoi aikoina, että kaikki meidän ongelmat ratkeaa, kun me puhutaan Kristuksesta. Eli Kristuksen nimi, Kristuksen opetus, se, että meillä on niin kuin seurakunta, jossa me vietetään ehtoollista, keskitytään hänen uhriinsa, syödään Kristuksen ruumis ja veri. Niin siinä on se voima, se hengellinen voima. Siis siinä on se ydin, joka vastustaa tätä maailman pahuutta. Ja mikä muu ei ole siis, missä muussa ei ole samanlaista voimaa. Ikään kuin siitä voi sitten kummuta kaikenlaista. Me voidaan kritisoida, me voidaan filosofoida, me voidaan osoittaa mieltä, me voidaan puolustaa sorrettuja, tehdä hyvää tekeväisyyttä, mutta se varsinainen voima ja se kärki koko tässä taistelussa on, niin kuin kaikki keskittyy tähän täydellisen vanhurskaaseen ristiinnaulittuun, joka niin kuin osoitti täydellistä lujuutta hirvittävän pahuuden, epäoikeudenmukaisuuden keskellä. Osoitti sellaista lujuutta, että hän rakasti täydellisesti silloin, kun häntä solvattiin. Ja nythän se niin kuin buddhalainen lähestymistapa olisi se, että ikään kuin tulisi tunteettomaksi ja välinpitämättömäksi. Mutta Kristus ei missään vaiheessa mennyt siihen, vaan hän oli täysin niin kuin tunteva, että hän ikään kuin rukoili suuressa tuskassa. Ja että hän säilyi koko ajan niin kuin ikään kuin sydämellisesti rakastavana sen kauhean epäoikeudenmukaisuuden keskellä. Ja siinä hänen suuri voimansa on, jotta mekin pysyttäisiin sellaisena. Hän antoi meille sen, ikään kuin, ja hän välittää meille, koska mehän ollaan niitä hänen ristiinnaulitsijoitaan. Ja nyt tämmöinen kritiikki tässä Margarete Peters esittää, että länsimaiset kristityt ovat liian usein toimineet vain etäisinä ja passiivisina tilanteen seuraajina. Siis juuri olleet enemmän tämmöisiä ajelehtiviä, erilaisten opintuulten heiteltäviä, sen sijaan, että olisi ollut kasvanut aikuisuuteen, Kristuksen täyteyttä vastaavaan kypsyyteen, ja sitten siltä pohjalta niin kuin toiminut itsensä uhraavan rakkauden pohjalta. Koska nythän elämässä usein on niin, että jos mä otan riskejä, jos mä toimin sillä tavalla, että ehkä jos mä toimin näin, niin mut ehkä erotetaan mun virasta tai jotain, niin useimmitenhan se ei seuraa se negatiivinen tulos. Siis sä voit ottaa kaikenlaisia riskejä, ja sitten ihmisten niin kuin erilainen laiskuus saa aikaan sen, siis vastustajien laiskuus saa aikaan sen, että jos sä kirjoitat vaikka oppikirjan, vaikka jossa sä niin kuin puolustat niin kuin kristillistä näkemystä, niin ne professorit ei lue sitä. Ne on sen verran laiskoja. Se ei käy ilmi. Tai sä voit opettaa rauhassa yleensä opiskelijoille, mitä sä haluat. Ja hyvin harvoin joku valittaa siitä. Ja sitten aina kun joku valittaa siitä, niin sulla voi olla joku tapa, millä sä kiemurtelet siitä ulos. Ja sitten sä voit taas opettaa seuraavalle opiskelijaryhmälle, ja ne ei taas valita mitään. Eli sä voit ottaa riskejä koko ajan ja selviytyä. Varsinkin jos Jumala vielä tekee ja auttaa sua ja suojelee sua. Että se elämähän on tällaista, että aktiivinen vaikuttaminen on aina niin kuin riskinottamista. Ja riskinottaminen kuuluu tähän Kristuksen seuraamiseen, koska Kristus hän otti äärimmäisen riskin. Hän tiesi, että kun hän julistaa totuutta, siis hänen ongelmansa tietysti oli se, voisiko sanoa hänen ongelmansa lainausmerkeissä, että hänellä ei ollut muuta mahdollisuutta kuin puhua koko ajan totuutta silloinkin, kun se loukkasi. Hän tiesi, että se loukkasi ihmisiä niin paljon, että he tulee tapaamaan hänet. Eli hän itse totuus joutui koko ajan puhumaan vain totuutta rakkaudessa tietysti. Niin joka tapauksessa kristit on tehnyt monia kompromisseja, joita he on tehnyt 40 vuoden aikana, kun heidät on saatu vieteltyä vallankumouksen dynamiikalla ja sen edistyksellisillä ja vapauttavilla ehdotuksilla. Eli vallankumous, niin kuin mä sanoin, aina jäljittelee Kristusta. Ja ne puhuu niin kuin edistyksestä, vaikka oikea siis edistys on vaan sitä, että me kasvetaan Kristukseen. Ne puhuu edistyksestä silloin, kun ne vie meitä pois Kristuksesta, eli harhauttaa tällä tavalla. Ja me annetaan helposti itsemme niin kuin tulla harhautetuksi.
Vallankumous toteutuu, kun kriittinen massa ei vastusta sitä tai jopa täysin sitoutuu sen edistäjien ideologisiin ehdotuksiin. Sukupuoli-ideologia putoaa tämän puun kypsänä hedelmänä. Siis sukupuoli-ideologia, eli sellainen ideologia, että sukupuoli on sitä, mitä, että henkilön sukupuoli on sitä, mitä hän tuntee tai kokee olevansa tai mitä hän sanoo kokevansa. Sen sijaan, että sukupuoli on yksi objektiivisesti havaittava ja muuttumaton ominaisuus. Sukupuoli-ideologian ydinhän on vaan siinä, että yhteiskunta alkaa toimia sellaisen periaatteen pohjalta, joka voidaan mielivaltaisesti luo pohjan mielivaltaiselle oikeuskäytölle ja mielivaltaiselle vallankäytölle. Ja kokemamme järkytys osoittaa, kuinka vähän olemme olleet tietoisia sen kehityksestä. Eli hän kritisoi sitä, että me kristittyinä ei ole osattu lukea aikaa. Ja mehän ei pystytä lukemaan aikaa muuta kuin elämällä sen ajan vähän ulkopuolella. Siis elämällä siis, vaikka me eletään tässä ajassa, niin meidät on kutsuttu elämään tässä ajassa ikään kuin Kristukseen sidottuina. Kristuksessa, joka on nyt taivaallisella valtaistumella, joka on kuollut, ylösnoussut ja astunut taivaaseen. Ja silloin, kun Kristus on tämä vanhuskas, joka on tuomittu, ja jos me hänen kauttaan niin kun katsotaan maailmaa, niin me ymmärretään, että maailma on taipuvainen äärettömään epäoikeudenmukaisuuteen. Ja se antaa meille sen kriittisen näkökulman. Ja myöskin sen näkökulman, että riippumatta siis mitä hirvittävämpään epäoikeudenmukaisuuteen maailma syyllistyy, niin se ei silti voi voittaa Kristuksen rakkautta, vaan se ennemminkin niin kuin vahvistaa sen. Eli mitä hirvittävimmällä tavalla Kristusta pilkattiin, solvattiin ja kidutettiin, niin sitä suuremmalla voimalla paljastui hänen rakkautensa koko maailman nähtäväksi, niin kuin se on nyt evankeliumeissa. Et siinä on se varsinainen voima ja vallankumouksellinen voima. Et siinä mielessä, kun me eletään niin kuin häneen kiinnittyneinä, me voidaan lukea aikaa, mutta jos me ikään kuin hyvin pinnallisessa suhteessa eletään Kristukseen ja eletään tässä uutisvirrassa, niin sittenhän me kadotetaan taju siitä, mitä täällä oikeasti tapahtuu, varsinkin kun uutisvirta yhä enemmän on luotu sitä varten, että se veisi meidän huomioon pois siitä, mitä oikeasti tapahtuu, veisi meidän huomioon siihen johonkin täysin toisarvoiseen. Ja nyt sitten, että 70 vuotta erotti siis Karl Marxin kommunistisen manifestin bolshevikkivallankumouksesta. Että se idea oli kylvetty ja meni 70 vuotta, kun se yhtäkkiä sai puolet maailmasta niin kuin valtaansa. En nyt ihan puolta heti, mutta siis ennen pitkään lähes puolet maailmasta. Eikä se ole tällä hetkelläkään, siis se ideahan ei ole kuollut, vaan sehän elää nyt länsimaissa eri nimellä. Ja Melissa Mosella, siis hän on yksi maailman rohkeimpia ihmisiä, siis yllättävän kyllä monet rohkeat ihmiset nykymaailmassa on naisia. Se on niin kuin se yllättävä, että Melissa Mosella sanoi näin, hän on professori Yhdysvalloissa ja hän ottaa kantaa juuri näihin kaikkein kiistanalaisimpiin asioihin hyvin rohkeasti, hyvin älykkäästi. Hän sanoi, elämme nyt aikaa, joka vaatii rohkeaa totuuden puolustamista, koska kulttuurimme hukkuu valheiden mereen. Ja nyt sitten, jos me uskotaan, että vallan keskittäminen teknokraattiselle eliitille johtaa hyvyyden ja oikeudenmukaisuuden voittoon, niin emme ole ymmärtäneet Kristuksen ristiinnaulitsemisen paljastamaa totuutta ihmisestä. Siis se, minkä Platonkin näki, että tämä täysin niin kuin vanhuskas ihminen niin kuin tässä maailmassa, tämä maailmassa on niin korruptoitunut. Täysin vanhuskas ihminen tulee ristiinnaulituksi. Ja se, että minua ei ole ristiinnaulittu ja mä oon selvinnyt tähän asti, niin se kertoo siitä, että juuri esimerkiksi siitä. Koska kaikki, jotka elää Kristuksessa uskollisesti, niin joutuu vainottaviksi. Eli että sitä ei kannata kyllä pelätä, vaan enemmänkin päinvastoin. Ja nythän meillä on yleinen väärinkäsitys, että demokratian perusta olisi antiikin Kreikan kaupunkivaltioissa, mutta David Grace osoittaa, että
kreikkalaisia kaupunkivaltioita tuskin voidaan kutsua demokratioiksi, koska noin 15-30% yhteiskunnan jäsenistä oli orjia, joilla ei ollut kansalaisoikeuksia. Ja kreikkalainen demokratia ei koskaan toiminut muutaman vuosikymmen pidempään. Ja nythän me tiedetään siis kreikkalainen. Ja sitten toissanoin, kun siellä ei ollut sitä yksilöllisyyden ja vapauden ja ehdottoman ihmisoikeuksien perustaa, minkä Kristus toi maailmaa, niin siellä ei ollut pohjaa tämmöiselle vapaalle yhteiskunnalle. Se oli harvainvaltaa kuitenkin, tai rajoitetun kansanosan valtaa. Ja nyt sitten toinen väärinkäsityksen mukaan, siis demokratian tasa-arvo ja ehdottomien ihmisoikeuksien perustaa luotiin valistuksessa. Mutta todellisuudessa ajatus ehdottomista ihmisoikeuksista sisältyy raamatulliseen käsitykseen ihmisestä Jumalan kuvaksi luotuna olentona, jonka puolesta Kristus on uhrannut henkensä. Et nämä todelliset edistysaskeleet ihmisoikeuksien ihmisarvon ymmärtämisessä, ne liittyy Jeesuksen persoonaan ja siihen, mitä hän on tehnyt, siihen voimaan, millä hänen persoonansa puhuttelee ihmiskuntaa. Ja hänen voimansa on niin kuin se ainoa, joka tälläkin hetkellä voi pysäyttää tämän maallistuneen yhteiskunnan niin kuin rappeutumisen kohti semmoista totalitaarista vapauden niin kuin menetystä. Et vähän kerrassaan sitä kehitettiin sitten keskellä tätä käsitteellisesti tätä ihmisoikeus- ja ihmisarvon ajattelua. Eli itse asiassa tämä ehdoton ja yhtäläinen ihmisarvo murtautuu läpi inhimillisessä kulttuurissa evankeliumin sanomassa Kristuksen uhrin kuolemasta. Et koska Kristus on vuodattanut verensä kaikkien ihmisten edestä, kaikki ihmiset ovat yhtäläisesti äärettömän arvokkaita Jumalalle. Et samalla tässä Kristuksen uhrissa ilmaistiin se Jumalan rakkaus, joka antaa meille elämällä tarkoituksen. Siis, et se, jos me kosketetaan Kristuksen rakkautta, niin yksi hetki Kristuksen rakkauden kokemista on niin arvokas, että koko muu elämä sen rinnalla, niin kuin Paavali sanoo, se himmenee ikään kuin merkityksettömäksi. Ja tietosanakirja Geschichtliche Grundbegriffe sanoo, että kristinuskon myötä astuu myöhäisantiikissa esiin kaikkien ihmisten tasa-arvo Jumalan edessä. Että kun orja ja isäntä yhdessä polvistuu ehtoolliselle ottamaan vastaan Kristuksen ruumiin ja veren, niin siinä sitten tapahtuu se vähän kerrassaan se, että se myös tulee yhteiskuntaan se tasa-arvo. Koska kristinusko ei ajanut näitä muutoksia väkivallalla, vaan niin kuin Kristukseen, Kristusta julistamalla ja Kristuksen uhriin keskittymällä. Sillä tavalla yhteiskunnasta tulee tasa-arvoinen, yhdenvertainen ja syrjintä vähenee. Ja niin kuin Douglas Farrow toteaa, on historiallinen tosiasia, että ehdoton ihmisarvo ja ihmisoikeudet ovat tulleet osaksi kulttuuriamme Jeesuksen Kristuksen vaikutuksesta. Yleispätevien ihmisoikeuksien käsite alkoi vakavissaan kehittyä vasta kristinuskon myötä. On vahvistettu tosiasia, että ihmisoikeuskeskustelun alkuperä ja elinvoima tulee kristinuskosta. Jeesuksen Kristuksen pääasiallisia vaikutuksia sivilisaatioon oli uudistaa ja jopa luoda täsmällisiä oikeuksia ja velvollisuuksia ja tarjota viitekehys niiden ymmärtämiseen. Tämä on siis todellinen ihme, jos me ajatellaan, mikä on ollut Jeesuksen vaikutus. Niin kuin puhtaasti myönteinen vaikutus ja valtava voima, mikä hänellä persoonalla on ollut. Ja se on tietysti ihan sama tänä päivänä. Meidän täytyy vain fokusoida siihen ja keskittyä siihen. Niin se sama voima pääsee vaikuttamaan tähän meidänkin yhteiskuntaan. Ja tämmöinen, sitä kriittinen teoria on tämmöinen freudilais-marksilainen teoria itse asiassa. Sitä edustava tämä Jürgen Habermaskin myöntää, siis vaikka siis mun käsityksen mukaan hän ei ole kristitty. Mutta hän myöntää, että kristinusko on vaikuttanut modernin ihmisen tapaan ymmärtää itsensä. Hän kirjoittaa, että juutalaisen oikeudenmukaisuuden etiikan ja kristillisen rakkauden etiikan suoranainen perillinen on universaali tasa-arvoajattelu.
Siis universaali tasa-arvohan tulee siitä, että meidät kaikki on luotu Jumalan kuvaksi. Kristus on uhrannut itsensä meidän kaikkien tähden. Kaikkien meidän synnit on sovitettu ja meille kaikille valmistettu paikka taivaaseen, jos me vaan halutaan se ottaa vastaan. Ja tästä juontuu vapauden yhteisöllisen solidaarisuuden, siis se, että me myöntätuhtoisesti suhtaudutaan toisiimme itseohjautuvan elämäntavan, että me kunnioitetaan ihmisen yksilön merkitystä, eikä pyritä tekemään hänestä massa-ihmistä, jota ohjaillaan, vapautumiseen, omaan tuntoon perustuvan yksilöllisen moraalin, siis omaan tunnon niin kuin merkitys. Kun tiedostetaan, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin silloin oman tunto on sitä ihmisessä olevaa Jumalan kuvaa. Ihmisoikeuksia ja demokratian ideat siis juontuu tästä kristillisestä rakkaudesta, Kristuksen rakkaudesta siis. Ja tämä perintö on olennaisesti muuttumattomana ollut jatkuvan kriittisen omaksumisen. Me ollaan keskustellaan jatkuvasti tästä perinnöstä, se yritetään ymmärtää sitä paremmin aina. Ehkä tulkitaan sitä meidän aikaan sopivaksi. Ja hän sanoi, että tähän päivään mennessä sille ei ole vaihtoehtoa. Hänkin myöntää, että ei ole mitään muuta perustaa näille universaaliselle tasa-arvolle, vapaudelle, yhteisölliselle solidaarisuudelle, itseohjautuvalle elämäntavalle, vapautumiselle, omatuntoon perustuvalle yksilölliselle moraalille, ihmisoikeuksille ja demokratialle. Ei ole mitään vaihtoehtoa. Ei ole mitään vaihtoehtoa muuta. Ei ole ilman Kristusta. Nämä romahtaa. Hän niin kuin tajusin, ne romahtaa. Että hän myöntää, että ainakin Kristuksella on tällainen merkitys ollut, että hänessä ne saa perustan ja ilman niitä, niillä ei ole perustaa. Ja me eletään nyt sitä aikaa, kun meidän yhteiskunta ikään kuin on marginalisoinut Kristuksen. Ja yhtäkkiä me ihmetellään, että miksi näiden asioiden perusta on romahtamassa. Siis näiden nimissähän tietysti toimitaan koko ajan. Mutta näiden nimissä meiltä viedään vapautta. Siis me ammennamme jatkuvasti tästä perinnöstä, hän sanoo. Kaikki muu on pelkkää turhaa postmodernia puhetta. Että voisiko sanoa vahvemmin, että meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun joko me palataan Kristukseen sekä yksilönä että yhteiskuntana, tai sitten nämä arvot, jonka varaan rakentuu länsimainen yhteiskunta, nämä niin kuin romahtaa niin kuin kasaan. Ja sitten tulee mahdolliseksi just joku tämmöinen katastrofi, jos tämä Kristuksen muisto niin kuin himmenee riittävästi, mikä tapahtuu esimerkiksi kuin kommunistinen vallankumous. Se tulee mahdolliseksi tähän kerrassaan. Meiltä tämä yhteiskunnan elämän laatu heikkenee niin kuin ratkaisevasti. Ja nyt sitten Dostojevskin mukaan siis vallankumous välttämättä alkaa ateismista. Siis hän ymmärsi sen. Hän, itse asiassa Dostojevskin romaani Riivaajat, hän ymmärsi jo 1800-luvulla, että minkälaiseen katastrofiin yhteiskunta joutuu, erityisesti venäläinen yhteiskunta, kun se luopuu Kristuksesta. Ja hän kuvaa sitä siinä kirjassaan Riivaajat. Ja siellä ytimessä on se, niin kuin vallankumoukselliset, jotka on syntisiä, niin kuin kaikki muutkin on syntisiä. Ja Dostojevski kuvaa siellä, mikä on vallankumouksellisen perusongelma. Vallankumouksellisen perusongelma on siis omatunto. Oma tunto, joka syyttää häntä hänen synneistään. Niin kuin hän kuvaa siellä Stavrogina. Stavrogin oli vietellyt 10-vuotiaan tytön, joka sitten lopulta sitten se tyttö hirtti itsensä. Ja Stavrogin alkoi kärsiä syyllisyyttä, ikään kuin se tytön hahmo tuli häneen niin kuin painajaisena. Ja sitten hän menee puhumaan papille. Ja pappi sanoo hänelle, että Kristus kyllä antaa sulle anteeksi. Että jos sä otat vastaan Kristuksen anteeksiantamuksen. Mutta sitten pappi sanoo, että mä luulen, että sä valitset toisen tien. Eli ja se toinen tie on se, mihin vallankumoukselliset menee. Että paetakseen tätä oman tunnon syyllisyyttä, ne tekee vielä pahemman synnin. Ikään kuin paaduttaa omaa tuntoaan. Ja Stavrogin alkoi murhaamaan ihmisiä. No sitten Dostojevski kuvaa, että hän lopulta hirtti itsensä. Mutta joka tapauksessa niin se idea on se, että tämä yhteiskunnan katastrofi syntyy ikään kuin tällä kaikkein syvimmällä henkilökohtaisella tasolla, että saako ihminen, pystyykö ihminen uskomaan, että minun syntini on annettu anteeksi? Että pystynkö minä uskomaan, että Kristus, mä voin vaikka uskoa siihen niin kuin teoreettisesti, että Kristus on kuollut syntisten puolesta, mutta pystynkö minä uskomaan, että Kristuksen sovitus, kuolema, Kristuksen veri
puhdistaa minut kaikesta synnistä. Että minun syntini, kaikki minun syntini on annettu anteeksi. Siis tässähän on meidän jokaisen niin kuin elämän se ydinkysymys. Toisin sanoen, ja siitä riippuu se, miten me edetään elämässä. Että jos mä pääsen siihen, vaikka edes hetkittäin siihen niin kuin vakaumukseen ja varmuuteen, että minun syntini on annettu anteeksi, koska Kristuksen veri on sovittanut, niin silloin ei mulla ole mitään huolia enää, siis loppujen lopuksi. Kaikki huolethan himmenee siis sen, koska multa väistyy tämä ikuisuuden ikään kuin epävarmuus. Jos mä oon varma, että mun ikuisuus on niin kuin ikuinen autuus Kristuksen rakkauden yhteydessä, niin kyllähän tämä koko maallisen elämän huolet silloin niin kuin himmenee. Jos mä ajattelen nyt ihan tämmöisen konkreettisen esimerkin, että monta kertaa kun jotain pikkuhuolia, mutta jos hyppää niin kuin avantoon uimaan, niin se shokki on sellainen, että kun sieltä selviää ulos, niin ne unohtaa ne huolet. Ja tämä on vähän samanlainen asia, että kun jos me herkistytään sen meidän varsinaisen ongelman eteen, ja se meidän varsinainen ongelma on se minun syntini ja minun syyllisyyteni, ja saanko minä minun syntini anteeksi, niin jos mä saan sen uskon, Kristuksen niin kuin sen rauhan, hän antaa minulle oman rauhansa, niin silloin se on se mun varsinainen ongelmahan on silloin ratkaistu. Ja se maallistuneessa yhteiskuntassa lisääntyvä kontrolli ja valvonta ja massamuodostus, niin se tulee siitä, että se itse vapauden idea, niin sille ei ole mitään, niin itse asiassa John Gray on toinen täysin maallistunut ajattelija, siis erittäin maallistunut ajattelija, mutta hän sanoi näin, siis hän oli eurooppalaisen ajattelun professori, hän sanoi, että itse vapauden idean alkuperä on uskonnossa, eikä missä tahansa uskonnossa, vaan kristinuskossa. Siis Kristuksen persoonassa, jota humanistit niin pakonomaisesti soimaavat. Eli itse vapauden idea, mitä tarkoittaa siis ihmisen vapaa ihmisyys, niin se on nimenomaan kristinuskossa. Mutta tässä vaiheessa mä voisin kysyä, että onko teillä niinku, nyt en viimeksi muistanut kysyä, oliko kysymyksiä ja kommentteja, niin tässä vaiheessa voisin ottaa niitä ennen kuin. Onko kaikki samaa mieltä mun kanssa? Ai siellä oli yksi. Siis vapaus, valistus on oikeastaan niin kuin pohja, valistuksen ajattelu on oikeastaan pohja siis totalitarismille. Siis se niin kuin yleisesti, se valistukselle on annettu tämmöinen sädekehä, ikään kuin se olisi perusta esimerkiksi niin kuin tieteelle. Mutta se valistuksen logiikan ongelmahan voidaan tässä tällä tavalla konkretisoida. Kun valistushan korosti tietyllä tavalla tiedettä, Mutta se ongelma on se, että luonnontiedehän ei anna mitään tilaa siis tahdonvapaudelle. Ja kuitenkin siis niin kuin tässä nyt Marvin Minsky toteaa, niin se tahdonvapauden käsite on olennainen, jos me ajatellaan ihmisyyttä. Ja me on mahdotonta ajatella ihmistä ilman vapautta. Siis valistus halusi korostaa niin kuin tätä tiedettä ja silloin luonnontiedettä nimenomaan niin kuin korkeimpana tiedon ihanteena. Ja silloin tietysti niin kuin arvotieto ja tämä pelastustieto, kaikki tämä niin kuin tämmöinen syvän tason tieto, niin se menee sivuosaan. Ja sitten tässä tulee just se, että Minsky sanoi, että jos me lähdetään nyt tästä valistuksen niin kuin luonnontieteen korostuksesta, niin silloin me oletetaan, että ihminen oikeasti ei ole vapaa. Ja siis hän sanoi, että me on käytännössä katsoin pakko pitää uskomuksia
kiinni uskomuksesta, että ihminen on vapaa, vaikka me tiedämme sen olevan epätosi. Siis jos me uskotaan, että luonnontiede on se lopullinen totuus. Koska luonnontieteessähän kaikki selitetään kausaalisesti, syy- ja seuraussuhteiden pohjalta. Ja silloin sinulle tulee tämmöinen kahtia jaettu maailma, että me uskotaan ihmisen vapauteen, mutta tiedämme, että ihminen ei ole vapaa. Siis tämä on se ongelma, mikä syntyy ilman Kristusta siis suoraan sanottuna. Ja niin kuin valistuksen ajattelun pohjalta. Ja samalla tavalla, ja tästä sitten seuraa, että jos me ajatellaan ikään kuin luonnontieteellisesti, niin ihminen on vain informaatiota prosessoiva kone, niin kuin monimutkainen tietokone. Ja kuitenkin sitten moraalimahdollisuus riippuu siitä, että me ollaan enemmän kuin koneita. Että me pystytään tekemään vapaita valintoja. Mutta, eli siis tästä seuraa sitten se, että kun he ei pysty perustelemaan vapautta. Koska luonnontiede tehdään niin kuin perimmäiseksi totuudeksi, niin silloin eettinen ja moraalinen ajattelu riippuu sellaisten asioiden todellisuudesta, jotka materialismi on julistanut epätodelliseksi. Ja tästä sitten, että kun me päädytään yhä enemmän mekanistiseen käsitykseen ihmisestä, niin me erkaannutaan yhä enemmän itsestämme ihmisinä, koska me itse ihmisinä koetaan itsemme vapaiksi. Ja nyt sitten, niin kuin Pinker sanoi, että kun hän on työmaailmassa, hän toimii tämän ikään kuin tämän tieteellisen näkökulman pohjalta, niin silloin hän ei voi uskoa vapauteen. Hän ikään kuin olettaa, että hän tietää, ettei hän ole vapaa. Mutta sitten kun hän menee kotiin perheen pariin, niin sitten hänen täytyy olettaa, että he on vapaita, että he voi rakastaa toisia, koska rakkaudellahan ei ole mitään merkitystä. Ja jos ajattelet, että se on vaan niin kuin ikään kuin tämmöinen syyden ja seurausten ketjun tulos, joka voisi olla toisenlainenkin. Eli nyt he ajautuu tämmöiseen ristiriitaan, että ihminen on samanaikaisesti kone ja tunteva vapaa toimija riippuen keskustelun tarkoituksesta, riippuen siitä pelaammeko tiedepeliä vai etiikkapeliä. Eli syntyy sitten tämä postmoderni maailma, mitä he sanoo, että etiikkapeli, ihmisillä on moraalinen vapaus ja arvokkuus, että se on vain semmoinen puhetapa. Mutta sitten varsinainen totuus on se tiedepeli, ihmiset on vain informaatiota prosessoivia koneita. Ja sitten naturalisti joutuu tekemään tämän hypyn, kuten yläkertaan, jossa hän uskovaraisesti pitäytyy materialismin kanssa ristiriitaisiin ideoihin, kuten moraaliseen vapauteen ja inhimilliseen arvokkuuteen. Ihmisenä hän uskoo moraaliseen vapauteen, vaikka naturalismi ei tarjoa tälle uskolle perustaa. Eli mä siis näytän, siis itse asiassa hyvin vahvasti, niin kuin monet ajattelijat on tuonut esille sen, että se valistuksen ajattelu, se looginen seuraus on esimerkiksi kommunismi. Kommunistinen, niin kuin bolshevistinen totalitarismi. Koska jos sä lähdet siitä luonnontieteen ikään kuin ensisijaisuudesta, niin silloin ihmistä ei varsinaisesti ole olemassa siinä mielessä, kuin minkä Kristus sen toi maailmaan, siis ihmistä tämmöistä Jumalan kuvaksi luotuna olentona, joka on oikeasti vapaa ja joka on ehdoton ihmisarvo ja ehdottomat ihmisoikeudet, niin se kaikki katoaa. Ja syntyy tämmöinen kahtia jaettu, että meillä on ikään kuin tämmöinen postmoderni mystisismi, että moraalisilla ja inhimillisillä ilmiöillä ei ole mitään perustaa totuudessa, niin kuin totuus määritellään tieteellisessä naturalismissa, mutta uskomme niihin siitä huolimatta, kun se totuuden ajatellaan olevan sitä, että ihmiset on vain koneita. Ja syntyy tällainen kahtia jaettu maailma. Eli siis tänne, se on mielenkiintoinen asia, että tänään myöntää nämä monet ajattelevat, niin kuin esimerkiksi Whitehead myöskin. Tästähän tuli kiista niin kuin yliopistolla, kun mä esitin, että Whitehead myönsi, siis Whitehead, joka taaskaan ei ole kristitty, niin hän myönsi sen, hän on tämmöinen tunnettu ajattelija, hän myönsi sen, että niin kuin koko meidän moderni luonnon tiede lopulta perustuu niin kuin kristilliselle perustalle. Ja sitten yliopistolla niin kuin professorit hyökkäsivät mua vastaan, että eihän Whitehead ollut mikään kristitty, että eihän se voinut myöntää, että luonnontiede perustuu kristilliselle jumalauskolle. Mutta pointti on niin kuin se, että on olemassa sellaisia ei-kristittyjä, jotka myöntää tosiasiat. Whitehead nyt oli vain semmoinen, ja mä oon lainannut monia muita, niin kuin John Gray ja Habermas ja niin edelleen, jotka myöntää sen tosiasian, että ihan oikeasti
esimerkiksi kokeellinen luonnontiede ei olisi koskaan voinut syntyä, eikä se koskaan syntynyt muuta kuin sellaisessa kulttuurissa, jonka keskukseen oli tullut siis 1500-luvulla tämä kristillinen oppi luomisesta ja syntilankemuksesta. Siis se, vaikka siis eurooppalainen kulttuuri ei ollut siihen aikaan niin kuin se kaikkein kehittyneen kulttuuri, esimerkiksi kiinalainen kulttuuri oli kehittyneempi, mutta Kiinassa vallitsevat uskonnot, niin kuin konfutsilaisuus ja taolaisuus, ne ei luonut perustaa luonnontieteelle, koska siellä ei uskottu tähän luoja, lainsäätäjä, Jumalaan, niin ei voitu, luonnontiede ei voinut siellä syntyä. Eli tämmöinen vähän ylipitkä vastaus. Mutta mitä muita? Mitä muita kommentteja? Vastauksia. Kuka muu on eri mieltä mun kanssa? Yleensä mä pyydän opiskelijat, kumotkaa nyt kaikki, mitä mä oon sanonut. Joo, niin siellä oli, oliko sulle vasta vielä lisää kommenttia? Vielä jatkaa tuosta. Niin. Joo, siis se mitä mä sanoin. Siis tässä on niin kuin, hyvä, kun sä kysyt, toi teet on lisäkysymyksiä, koska mä en ehkä selventänyt sitä oikein hyvin. Et nythän siis historiallisesti viimeisen 30 vuoden tieteen historiallinen tutkimus osoittaa, että moderni kokeellinen luonnontiede syntyi 1500-luvulla nimenomaan kristinuskon pohjalta. Siis nimenomaan kun ajatellaan, että uskottiin, että on olemassa järjellinen luoja, joka on luonut maailmankaikkeuden tyhjästä. Hän on voinut ilmaista maailmankaikkeudessa täydellisesti älykkyytensä. Ja sen tähden esimerkiksi niin kuin maailmankaikkeuden matemaattinen rakennekin on Jumalan niin kuin älykkyyden ilmausta. Ja sitten sen lisäksi uskottiin, että siis 1500-luvulla hyvin vahvasti kulttuurin keskuksessa oli osittain varmaan uskonpuhdistuksen seurauksena sitten se korostus, että ihminen on syntinen, ja kun ihminen on syntinen, niin hän on erehtyväinen, ja hän on myös niin kuin taipumus korruptoitumiseen, ja hän on taipumus itsepetokseen, ja sen tähden syntyi tarve luoda kriittinen tiedeyhteisö. Ja tämä, siis moderni kokeellinen luonnontiede, siis myöntää sen, että niin kuin tältä pohjalta syntyi itse asiassa luonnontieteen vallankumous. Mutta ja täytyy ymmärtää, että silloin kun se oli kristillisessä kontekstissa, niin luonnontieteellistä tietoa ei pidetty, niin kuin, voisiko sanoa, perimmäisenä luotettavan tiedon lähteenä. Koska luonnontieteellinen tietohan tavoittaa vain yhden osan todellisuudesta. Se on täysin ymmärrettävä niin kuin kristiuskon näkökulmasta. Mehän korostetaan tietysti havaintojen merkitystä. Kaikki, siis Jeesuksen ylösnousemuksessakin korostuu se havainto. Tosiasiat, joiden Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen, hauta oli tyhjä, samalta Jeesuksen taivaaseen astuminenkin oli tietyssä paikassa, tietty hetkenä hän nousi taivaaseen, eli meni siihen uuteen luomakuntaan. Eli kristiusko on aina korostanut havaintojen merkitystä, havaintojen kautta välittyvän todellisuuden merkitystä. Ja siinä mielessä se loi pohjan niin kuin luonnontieteelle, mutta kristiusko ei pelkistä maailmaa luonnontieteelliseen näkökulmaan, mikä sitten taas on tapahtunut niin kuin valistuksen jälkeisessä kulttuurissa. Ja silloin kun sä pelkistät todellisuuden luonnontieteellisen maailman, niin silloinhan ihmisen vapaus katoaa, koska luonnontieteessä on syy-seuraussuhteita. Ja silloin sun vapaus on vaan sitä, että jotkut tietyt vaikka kemialliset reaktiot saa sut ajattelemaan tietyllä tavalla. Ja silloin kun ihminen ymmärretään tällä tavalla, niin ihminen on manipuloitava kohde. Ja silloin yhä enemmän sit ihmisiä pyritään manipuloimaan. Niin kuin me ollaan nähty nyt viime aikoina, sehän on niin kuin tehty suuria paljastuksia. Että niin kuin esimerkiksi pandemian aikana niin valtiot tietoisesti manipuloi ihmisiä ja käytti hyväkseen käyttäytymistieteilijöitä, jotka ohjasivat, miten ihmisiä voidaan manipuloida pelolla.
Eli siis tämä on nämä kaksi eri asiaa. Siis toisaalta on tiede syntyy kristiuskon pohjalta, sitten tiede aletaan tulkita pelkistetysti, niin kuin naturalistisesti, jolloin sitten se tulkitaan niin, että siitä katoaa se ihmisen vapaus. En osaa tiedä, se, osasinko mä selittää sitä, mutta että... Okei, mutta nyt se on niin kuin viisi vaille, ja pitäisikö mun nyt alkaa lopetella, niin sitten ja vähän jää tauko ennen kuin alkaa se Juhan luento. Kiitos taas, Tapio, paljon ajatuksia herättäneestä kahdesta luennosta ja kaikkea hyvää elämääsi ja uraasi sinne Jyväskylään. Ja nyt meillä on mahdollisuus kuulla Tapion auton kuljettajaa. Ole hyvä. Saanko 5 minuuttia? Saa. Kiitos. Mä oon Jumalan armosta saanut olla Tapio auton kuljettaja nyt noin 4-5 vuotta. Ja mulla on ilo kertoa, että esimerkiksi tämä Tapion viimeinen kirja, kun mä oon ikuisesti ollut epäilijä ja täynnä syntiä ja ahneutta, kaikkea tämmöistä, niin epäilijä myöskin Jeesuksen suhteen. Ja niin kuin mä oon saanut rukouksen kautta uskovan vaimon ja ihanat lapset, ja mä oon edelleen hyvin tunnevammani, koska mä oon ollut niin syvällä synnin tiellä, että Tapio osaan siitä tietää, mutta vaan osaan, en mä kaikki ole kehannut kertoa. Mutta nyt Tapion toive on, että jos teistä edes muutama ryhtyisi Tapion esirukoilijaksi, koska hän vilpittömästi pyrkii pääsemään EU-parlamenttiin puolustamaan KD:n kautta lasten oikeutta isään ja äitiin. Näin yksinkertaista tämä on. Löytyykö teistä rukoustukea Tapiolle, että hän todella pääsee isolle kirkolle puhumaan totuutta? Nyt oli pieni yleisö. EU:ssa on miljoonat kuulijat. Ja tiedän myöskin, ei Suomessa enää Tapion kaltaista puhujaa. On aivan Jumalan ihme, jos Keski-Suomessa joku seurakunta pyytää puhumaan. Mä tiedän itse, mä tunnen, kun mä oon aika röyhkeä, kun mä rupean rahamies kysymään kato pastoreilta, että pääsisinkö minä puhumaan Jeesuksesta. Ei, eikä pääse Tapiokaan. Me ollaan hyvin syvällä saatanan otteessa koko Suomi. Katsokaa nyt, miten vasemmisto yrittää kääntää koko hallituksen nurin. Tämä on täysin luopumuksen tilassa koko Suomi. Herätään rukoilemaan, herätään puolustamaan uskon asioita. Ollaan lujia ja rohkeita, niin kuin sana sanoo. Mutta kiitos Tapion puolesta, kun sai tulla tänne. Aamen. Ja noista kirjoista. 10 ensimmäistä, kun tulee tuonne tiskille, niin saa maksutta sen kirjan, minkä Tapio teille antaa. Aamen. Niin, sen verran kehua, että minä maksan ne kirjat Tapiolle.